Se on mun pallo! Hitto, onks tällä jäl siksi? Rakastan laittaa palloja gouleihin! Huhuu. Ei vitun Tää on niinku pidempi kuin yksikään Cobra ikinä. Mitä Mä tiedän, että Aiku on näin crazy näissä asioissa. Huhuu. Hei muuten, tiesikö, että mun isi oli ennen lentokone, suihkuturbiinimoottori, apumekaanikko, aliupseeri, oppilas? Oi vittu toi pieni vittu liilajuksena paskan niin kuuma. Kopioiko se just ton brittiläisen käärmepajan? Mitä vittu? Boy? Nytten pitää miettiä, miten saa Big Mommy Goth. Vittu, näkiköhän Pretty Boy to? Toivottavasti ei. Hei, Pretty Boy! Näit sä ton kauniin jutun, jonka mä melkein hittasin? Tyyppi ei vois vähempää kiinnostaa. Niin mutku, mä melkein... Se oli niin lähellä, et sä oikeesti nähnyt. Mä saan kuitenkin sun numeron kohta, niin Niinku get out, oikein. Niin, mä heitän pallon. Nyt se on pakko olla mun. Mä näen kaiken niin hyvin. Ja jopa tuo oudon oranssi jutun tossa kentällä. Mun ketä vittua kiinnostaa. Ja kun mä pääsen siihen, mä saan helpomman goaliikin. Eiku hetkinen. Siinä on puolustajakin ees. Oot sä vittu tosis? Otan sen puollun. Ui juma, sai päästä mulle. Mulla on chanssi pitää goalia. Et sä voit tulla backshottaa ilman lupaansi vittu injury. Oh my god, that's crazy. Vittu mä ammun kohta saatana. Oikeesti mun palloaloksia ja tykkää tästä. Ei vittu, tää ei osaa laittaa suunta vittukin. Tää on ihan bullshittia, ihan oikeesti saat. Niinku 9 illalla ja nyt vittu joku nörtti, joka tykkää... Ai vittu. Ujuma pallo. Sai pallon? Mun aika Ujuma pallo tulee, ei perse. Voi perse. Voi perse! Noin taas nyt se on saappamaan. Jipii! Oikeesti mun palloaloksia ja tykkää tästä. Mun on A-pallo DHD. Mari hyvin. Ai vittu, mä en yltä palloa. Oota, hetkinen. Mitäs mä yltän palloa? Mitäs? Vittu, wow, vittu, hyvä tunne. Mun vitun solut. Yksi, on se Timon, on niin hyvä tunne. Wii, wa. Oikein mun freakin. Kukaan ei voi matchaa sitä. Ain't nobody gonna match my freak. Oh. Maali! Itse asiassa herra Sido, tuo flowi on aika määräällinen. Lopetan sen käyttäminen tällä punaisella sekunnilla. Mitä? Vittu mun tietää! Moi Sara! Mulla menee aika hyvin. Näet sä siistin goalin. Ai ja mä kummasin sun selkää. Get out! Ai vittu! Oikein se freak. Ai sä